Terveiset Houhailta. Lähdettiin ulkoilemaan luistelun merkeissä tämmöiselle Houhai-alueelle. Houhai sijaitsee kielletyn kaupungin pohjoispuolella. Kuten kuvasta näkyy, niin täällä on paljon kiinalaisia viettämässä talvipäivää. Tämä on kiva paikka, täällä voi luistella ja kaikkea muuta aktiviteettia tehdä. Eiköhän lähdetä katsoa, minkä näköistä on Houhailla. You could lie, but lying only buys you so much time. You could hurt, but hurting's never gonna make it fine. You could shake, try and shake it off all you can. Pidettävä päässä, kun luistellaan, ei sitä tuu muuten mitään. Mitä Valtteri sanoo? Onnistuuko?
Joo, 80 on saatu, mutta nyt 90. Tässä Houhaan rannalla on paljon baareja ja ne on täysin rippumestoja. Mutta ei tämä halpaa siis kiinalaisille ole, eli tämä maksaa 40 per lärvi. Eli se on noin 5 €. Ja sitten jos haluat ottaa tuommoisen kelkan, mitä nuo porukka veivaa tuossa, niin se on 4 € palaa ja semmoista, että Houha on jaettu 2 osioon, eli tämä puoli, missä nyt ollaan, niin tämä on luistelumiehille ja tuolla takana oleva on polkupyöräpoikien osasto. Siellä on semmoiset fillarinäköiset härvelit, millä ne sotkee pitkin poikin tuota lampeen, toinen kyyvissä ja toinen polkki. No kuinka moni haluaa hattara? Tänne Houhaalle pääsee kätevästi didillä tai taksilla. Houhaalle myös pääsee metrolla. Metroasemalta on lyhyt kävely tänne Houhaalle. Semmonen varoituksen sana, kun tänne Houhaalle tulee. Täällä saattaa olla noissa teetalossa semmonen kusetuksen meininki. Eli sua pyydetään teetaloon ja sitten hörppää teetä, niin se maksaakin sulle 300-500 remimpiä. Eli jos joku houkuttelee teelle, niin kannattaa välttää. Tämmönen paikka oli Houhaalla.